korkeakoulussa teoriaa sovelletaan aina käytäntöön. Kuusi alaa, yli 40 vaihtoehtoa. Katso mitä ja miten Savoniassa opiskellaan. Savonia ammattikorkeakoulussa teoriaa sovelletaan aina käytäntöön. Savoniassa teoriaa sovelletaan aina käytäntöön ja tämä on KUPS TV:n viikkomagasiini viikolla 51 studiossa Patrick Poutanen. Morjes. Moro moro. Jees, eli tänään mennään KUPS-magasiiniin pariin ja KUPS-magasiinissa tosissaan Patrikille voi lähettää Twitterin kautta kysymyksiä hashtag KUPSLive, niin kuin siitä näytössä teillä näkyy. Me ollaan tehty pieni faceliftaus meidän studioon. KUPSin miehet rakensivat meille tämmöisen hienon studion ja ihan en kerennyt saamaan kaikkia yhteistyökumppaneiden logoja vielä seinille, mutta se on sitä seuraavassa lähetyksessä. Homman nimi on vanha tuttu, te kysytte. Patu vastaa. Eka puoli tuntia mennään näin. Ja sitten jälkimmäinen puoli tuntia. Viki Savonen tulee analysoimaan KUPSia. Ja tänään meillä on sitten aiheena ulkomaalaishangelut, jotka ovat KUPSissa pelanneet. Kuka on se mies, joka meinasi pistää Veikkausliigan kuukauden tauolle? Se muun muassa selviää jälkimmäisessä, itse asiassa kuuden viikon tauolle, mutta se selviää jälkimmäisessä osiossa. Ensin lähdetään tietysti pommittaa Patua. Ja ei muuta kuin lähdetään tästä heti liikenteeseen ja katsotaan, kenen me saadaan ensimmäinen kysymys. Ja ensimmäinen kysymys tulee Pingo Pango Pongolta. Maistuuko Tekonurmi ja minne päin Kuopiota muutettu? Niin kyllä se maistuu. Että, on kyllä itse aina ollut Luonnonurmin kannalla. Että tossa tosiaan ihan hyvä nurmi tuossa stadionilla. Ja kyllä nämä kelit sen vähän niin kuin vaatii mitä pidemmälle mennä, että se Tekonurmi siellä joutuu olemaan, että saadaan kunnon reenit aikaisemmin myös talvella. Ja katsotaan nyt, ei ole hirveästi vielä päästy tuossa reenaan, mutta kyllä se ihan ok vaikuttaa. Miltä muuten on muodostunut, millä lailla on muodostunut tämä KUPSin ensimmäiset pari viikkoa nyt, mitä sä oot kolme viikkoa ollut mukana? Joo, no siis nyt on menty aika lujaa, että otetaan löysät pois heti alkuun ja tosissaan niin aika tiiviisti on menty ja minuutteja on tullut paljon reeneissä, että jonkin verran ollaan fysiikkaa tehty ja mutta toisaalta se on aika hyvä, että saadaan niin kuin heti päästään tosi toimimakuun. Juuri näin ja te olette kumminkin nyt sitten joutunut olosuhteiden pakosta treenaamaan hallissa. Joo, kyllä. Hallissa ollaan reenattu, että siellä on tietysti vähän pikkusen huonompi tuo alusta, mutta on siinä on ihan hyvin pystynyt kyllä niin kuin reenaamaan. Miten muuten niin Kuopion halli silleen, että mä oon ymmärtänyt, että siellä ei kumminkaan nappulakengät jalassa treenata? No ei ole, että siellä on ihan tasapohjilla mennä, että ei sitten tuu mitään nilkan nyrjähyksiä sun muita tämmöisiä vastaavia tyhmiä loukkaantumisia. Niin, että tasapohjilla mennä. No niin, sitten seuraava kysymys ja tämä kysymys esitetään Suomen Turusta. Seppi haluaa tietää, mitä muistoja herättää sinulle Patrick Pouten Euromatsi norjalaisesta tippeliigan niin Stabakia vastaan 0-8. Olet silloin ollut U21-majun miehiä. Joo, no pelkkiä hyviä muistoja on sieltä, että se oli eka kerta, kun JJK sinne europeleihin pääsi ja tosissaan taidettiin mennä jatkoon siitä ja mentiinkin siitä otteluparista ja todella hienoja otteluita ne oli ja kaikin puolin jäänyt hyviä muistoja niistä. Siinä ottelussa te ette antanut ihan hirveästi Stabakille minkäännäköisiä saumoja, jos oikein muistan matsi, että se oli aikamoista JIK:n dominanssia. Tamas Grubrovic taisi olla aika kova. Joo, tuntui, että siinä oli kyllä kaikki aika tulessa, että varmasti niin pitääkin olla. Että joo, ei siinä, se kulki se peli hyvin ja saatiin mitä ansaittiin siitä pelistä. Muutenkin oot pitkään edustanut JJK:ta, nyt viime kausi meni tehtaan varjossa, tehtikö sen Nurmella? Oliko se vielä Nurmi? Onko se Tekonurmi? Oli siinä Nurmi vielä. Ymmärsit, että sinnekin on Tekonurmi Valkeakoskelle. Joo, se vaihdettiin itse asiassa saman tien kuin kausi päätti. Se vaihdettiin, lähdettiin vaihtamaan sitä Nurtsia. Toi JJK:ta, kun lähdetään miettimään, se on kuitenkin tuossa aika lähellä ja siellä tehdään nyt taas tarkalla markalla sitä taloutta ja fiksu lähestymistapa, niin sä oot kuitenkin asunut pitkään Jyväskylässä ja me ollaan täällä Savo sydämessä, niin
jos joku haluaa mennä Jyväskylään, joka on siis on oikeasti hieno kesäkaupunki, haluaa mennä Jyväskylään käymään kesällä, niin mihin sä suosittelet niin tämmöistä kuopiolaista kalakukon naatiskelijaa, että mihin kannattaa mennä? Mihin Jyväskylässä kannattaa mennä? Niin kesällä. No, kesällä, no kyllä mä sanoisin, että Jyväskylästä löytyy aika hyviä biitsejä, että kyllä biitsille kannattaa mennä ja sitten tietysti Lutakko on semmoinen paikka, että sinne kun lähtee vähän kesällä kävelemään ja ottaa vaikka tyttöystävän mukaan, niin ai että kyllä mä naattiin sille mies. No niin, se kuulostaa hyvältä. Otan tuolta vähän lisää kysymyksiä. Pistäkähän ihmiset kysymyksiä tulemaan tosissaan Twitterin kautta meille. Meillä on tässä tehokasta peliaikaa. Kyllä nyt Patrikkia muutenkin pystytään hiilostamaan, mutta mukavampihan se on teidän kanssa. Ja kerro jo nyt kaikki tämmöiset Raamatun noin 30 vuoteen sijoittuvat nimittelyt, niin ne jätetään huomioimatta, että me ei olla mitenkään raamatullinen kirjapiiri nyt tässä vaiheessa. Että asiallisia kysymyksiä Patulle. Asiallisia kysymyksiä Patulle ja ääntä halutaan ilmeisesti kovemmalle, kun aaliskabinetissa ei kuulu. Toivottavasti nyt alkaa kuulumaan, me koetaan puhua myös kovempaa. Eli Viki sitten voisi säätää siellä kamerasta vähän äänen tasoi korkeammalle. Maralle terveisiä aaliskabinettiin, me pyritään puhumaan kovempaa. Sä edustit JIK:ta koko junioriurasi ajan. Minkälaista oli kasvaa organisaatiossa, jonka edusjoukkue ei pelannut kumminkaan silloin vielä kahden korkeamman sarjatasolla? No ei mulla ole mitään muuta sieltä kuin hyviä muistoja. Että aina on siellä ihan pikkupojasta asti JIK:ssa pelannut. Ja siellä oli ollut hyviä valmentajia mulla ja on saanut paljon hyviä juttuja ja kaikin puolin niin kuin, hyvä paikka ollut kehittyä ja kasvaa muutenkin. Okei, ja sitten 2007 tuli edusjoukkueen debyytti. Se on vähän niin kuin semmoinen asia, mitä Suomessa ei ihan hirveästi ole. Dani Hatakangas puhuttiin viikko sitten just tästä, että miten pelaaja edustaa koko junioriuransa yhtä seuraa ja sitten sä loppujen lopuksi debytit siellä edustusjoukkueessa, niin millainen tämä matka on ollut Patrick Poutiaisen silmin? Ja mikä se fiilis oli siinä vaiheessa, kun mennään kettupaita päällä? No hyvä fiilis sen tietysti oli ja sitähän siinä niin kuin tavoiteltiin koko ajan ja pienestä pitäen se oikeastaan varmaan rupesi siinä joskus 14, 15, 16 ikäisenä niin kuin tai tuntui siltä, että halutaan niin kuin mennä päätyä asti tämän homman kanssa ja ammattilaisura on ollut aina, niin kuin, aina unelmana ja tavoitteena ja se tietyissä mielessä saavutettu ja sitten tietysti se hetki, kun mä muistan sen, kun mä pääsin eka kertaa edustusjoukkueen reeneihin ja mä taisin siellä niin kuin jonkun älyttömän laukauksen laittaa ylänurkkaan, siinä kävi vähän niin kuin oikeaan paikkaan ja hyvä suoritus ja sen jälkeen valmentaja tuli sanoa, että mitä jos tulisit vakituisesti reenaamaan ja en mä siihen vastaa mitään sitten sanonut, että sen jälkeen ollaan oltu siellä. Okei, mutta se on oikeasti mukava kuulla, että on tämmöisiä tarinoita, missä pelaaja nousee omasta organisaatiosta sinne edustustasolle. En mä tiedä, onko tämä sitten sattumaa vai vaiko sitten vaan sun ansiota, mutta seuran nousu alkoi myös huipulle samoihin aikoihin, kun sä nousit edustusjoukkueeseen. Niin miten se näkyy teidän tekemisessä, kun huomattiin, että hemmetti nyt on liiga ja hemmetti nyt onkin mitali? Niin näkyykö se jollain lailla siinä päivittäisessä tekemisessä? No totta kai se vähän näkyy, että silloin kun noustiin Veikkausliigaan, niin muistaakseni niin kuin varmasti se käy ihan automaattisesti, että täytyy niin kuin ruveta vähän satsaamaan niin kuin joka osa-alueelle pikkasen lisää ja ruvetaan niin kuin taustajoukkoja parantamaan ja virittämään siihen iskuun, että sitten liigassa on mahdollisuudet pärjätä. Että niin kuin tämmöisillä normaaleilla tavoilla tätä saatiin niin kuin paranneltua ja valmistauduttua siihen, että tosissaan niin liigassa pelataan ja
Mutta ei sitten tota siitä koitettiin jatkaa ja sitten tosissaan mitali tuli, mikä vuosi se oli kun mitali tuli, 2000, no en muista tarkalleen, mutta 11 jo taisi olla, että tota, en mä sitten sen jälkeen kun ollaan liigassa oltu JIK:n kanssa, niin varmasti niin kuin monella muullakin seuralla, niin siellä oli hyviä hetkiä ja sitten oli huonompia hetkiä, että tota, mutta kaikin puolin niin se on ollut aina semmoinen koti ja tota, siellä on ollut hyvä olla ja nyt sitten tutustutaan Kuopioon ja pikkuhiljaa päästään asumaan tänne ja kaikki vaikuttaa hyvältä. Sä palasit viime kauden ykkösen Hakan riveissä, niin mikä oli se syynä, että valitsit juuri Hakan ja miten se kausi sun mielestä omiin odotuksiin näille sujuu, että kumminkin pelasit aika puolustavampaa roolia, mitä aiemmin sitten taas? Joo, että mä pelasin siellä niin kuin kymppipaikkaa ja sitten tosissaan puolustavana keskikenttäpelaajana, mutta tota, no Haka lopulta päädyin Hakaan sillä lailla, että tota, mulla oli itse JIK:n kanssa tiputtiin ykköseen ja tota, se oli vaikea kausi ja tota, sitten käytiin läpi vaihtoehtoja ja Hakasta oltiin tosi kiinnostuneita, oltu niin kuin heti tota, kun edellinen kausi päättyi ja paljon sain sieltä niin kuin hyvää ja positiivisia asioita tuli korviin ja oikeastaan se oli se suurin syy, että oltiin tosi, tiesin että iso rooli odottaa siellä ja paljon pelejä tulee, että se niin kuin, ja silleen se menikin, että se oli oikeastaan ihan hyvä juttu mulle ja kaikesta aina oppii ja tulee kokemuksia, että juuri näin. Sitten katsotaan taas, mä silmät hakkeen näitä kysymyksiä, kun lasit täytyisi varmaan välillä muistaa pestää. Pestää näkisi paremmin. Nyt mä ymmärrän Viki sun esittämää kysymystä, mutta täällä sä oot ollut useampakin ottaessa Italiassa testileireillä. Mitä kokemuksia sieltä ja mitä oppeja? Joo, olinkohan mä joku 14, kun mä siellä kävin ja aika nopeeseen tahtiin mä kävin siellä niin kuin 3 kertaa tota, testissä ja vähän katsomassa just, että miten hommat toimii siellä. Ja tota, olin niin nuori poika, että hyvä, että muistan siitä hirveästi mitään. Mutta oli kaikin puolin oli loistavia kokemuksia ja opetti sillä, siinä mielessä, että näki vähän, että mitä se ammattimainen tekeminen oikeasti on. Ja pääsin jopa reenaan sitten, olisiko se ollut niiden no reserveitten kanssa taisi reenata pari kertaa. Ja tota, kyllähän ne aikamoisia filmaajia on italialaiset. Et mä muistan kerran, kun en mä niinku pieni jätkä ja lihasta ei ole missään ja pikkasen koski, niin hirveä huuto kävi ja huoltaja juoksee kentällä. Ja no onneksi sain jatkaa itse, sitten ei heittänyt mua pihalle sen jälkeen. kaikin puolin tosi hyvät kokemukset tuli niistä. Tästä filmaamisesta kaatumisesta niin päästään hienon aasinsillan kautta, rakennetaan tämmöinen aasinsilta semmoiseen maaliin, mikä varmasti on syöpynyt ikävällä tavalla aika monen kuopiolaiskannattajan silmin. Eli tilanne, jossa Patrick Pouter vuonna 2011 Järvi-Suomen derbyssä menee ja vie tikkari Aleksi Paanarilta. Paanarilta jää kentän pintaan ja sitten hirveä kuljetus ja pallo takanurkkaa. Kerro meille siitä maalista ja siitä tunteesta, mitä se aiheutti mahdollisesti. No joo, kyllä mä muistan niin kuin hyvin sen maali, että tota, aina Kupsia vastaan ollut loistavat pelit ja semmosia. Nyt ollaan itse Kupsissa, niin tää on aika tietyllä tapaa aika mielenkiintoista, että tänne ollaan tultu, mutta mä oon erittäin tyytyväinen siitä. Se maali tosissaan, niin no siinä oli semmoinen flow-tila päälle, niin sanotusti, että otin siitä, muistan Paanaselta ristin pallon ja sitten mä kattelin ja kulettelin niin pitkään, kun kukaan ei tullut päälle ja sitten huomasin, että oltiin jo 16 rajalla ja sitten siinä oli vaihtoehtona syöttää. Oikeastaan
muista, että olisi molempiin laitoihin pystynyt syöttämään vielä kaverille. Mutta se, sen verran lähelle pääsi, että päätin kokeilla ja se upposi. Loistava fiilis oli sen jälkeen. Että en ole mikään maalisylkiä kyllä että ollut, että aina maali on se erikoinen juttu. No, montako tämmöistä vastaavanlaista kaukokuljetuksen jälkeen tullut laukausta, niin mitkä menee maalinperukolle nähdään tulevalla kaudella Veikkausliigassa sun toimesta? No monta. Monta, okei. Kyllä. Se on hyvä. Kuopiolaiset vaativat maaleja, ne on hanakkaa kannattajakuntaa ja ne myös palkitsee pelaajia, jotka tekevät maaleja. Sitten ollaan nyt jonkun verran tietty sivuttu jo tätä KuPS-hommaa, että sä oot tullut KuPSiin ja oot ollut tyytyväinen, mutta mennään siihen tilanteeseen, että ennen kuin sä tulit KuPSiin, niin on varmaan ollut sopimustarjouksia pöydällä, niin miksi sä valitsit KuPSiin ja mitä se, niin kuin, minkälainen se prosessi itsessään oli, diili syntyminen? No joo, tää saatiin oikeastaan aika helposti tää homma vietyä maaliin, että tosissaan taas kausi loppui ja siinä mietittiin seuraavan kauden vaihtoehtoja ja KuPSi tuli sitten rapa soitti ja KuPSista oltiin kiinnostuneita ja olin sitten heti itsekin kiinnostunut kuitenkin, että se siinä mielessä meni aika helposti, että sovittiin, että tuun tutustumaan ja katsomaan, että miten KuPSissa asioita hoidetaan ja tutustumaan muihin pelaajiin. Ja siinä mä reenasin sen viikon ja vähän toistakin viikkoa ja kaikki vaikutti hyvältä ja helppo oli toisaalta tulla tähän, että tunsin muutaman jätkän jo ennestään tuossa, että se vähän helpotti asiaa. Ja, mutta silleen KuPSista on kuullut, että täällä kuitenkin mä oon huomannut se itsekin, että asioita hoidetaan hyvin ja pelaajista pidetään huolta ja kova joukko on tässä nyt kasassa ja tulossa ensi kaudelle. Ja tietysti suurin syy oli se, että mä halusin takaisin Veikkausliigaan tuon viime kauden jälkeen. Ja se paikka aukesi nyt täältä ja täällä ollaan. Täällä on aika kova kilpailu KuPSissa juuri niin kuin tuossa sun pelipaikalla tai ylipäätänsä keskikentällä. Et tuntuu, että KuPSilla on se osasto aika hyvin kunnossa. Totta kai siis joukkuekaverit ovat kavereita, mutta onko nyt tullut jo treeneissä vähän semmoista niin kuin ekstra latausta ja semmoista kilpailullisuutta, että on kumminkin siihen samalle paikalle löytyy pari junnua, sitten on sen lisäksi Ebi ja Charlie ja Atsi on treenannut joukkueen mukaan, joka on pelannut kymppipaikkaa, sitten on tehty Pete, joka tuli uutena. Pete ei saa ottaa vielä kovaa, silloin oli se polvivamma, että älkää taklatko sitä. Niin, onko se ollut semmoinen niin kuin positiivinen jännitys siinä kilpailussa? No joo, voisi noinkin sanoa, että nyt tietysti joulukuun reenissä, niin ei mitään turhia sukituksia mielellään kukaan haluaa ja sitä on niin kuin painotettukin vähän se, että ei hölmöillä, mutta semmoinen kilpailutilanne siinä on niin kuin mun mielestä hyvä, että se tietysti sitten se pistää itseänsä tekemään enemmän hommia ja varmasti kaikkia, että positiivista on ollut, positiivinen virine on ollut reeneissä. Hyvin ollaan reenattu ja kaikki on ollut niin kuin tosi hyvin niin kuin siihen päässyt heti niin kuin sisään ja oikein hyvä. Se on hyvä, että on heti tullut semmoinen fiilis, että pääsee joukkueen sisään, koska ylipäätänsä joukkueen on tärkeää. Nyt sitten päästään siihen, että sä teit suoraan 2-vuotisen pahvin KuPSin kanssa. Et tulet seuraavat 2 hyvää pelivuotta antamaan keltamustalle palloseuraa täällä Savon sydämessä, niin oliko se semmoinen niinku juttu, että sä niinku oikeasti halusit pitemmän pahvin, ja mitkä sun tavoitteet on tämän 2 vuoden aikaa? No joo, että nyt oli tommonen vuoden viime vuonna, vuoden sopimus, ja niin kuin sanoin tuossa jo, että nyt oli, tavoite oli takaisin Veikkausliigaan, ja se paikka aukesi täältä, ja 2 vuotta on sopimuksessa, ja mä halusin sen 2 vuotta ja sen takia, että mä pääsen vähän rauhoittumaan ja keskittymään siihen tekemiseen, että ei tarvi olla
tarvii olla koko ajan muuttamassa ja miettimässä uusia seuroja ja sun muita, että saa vähän rauhoittua ja asettua ja pääsee kunnolla keskittymään sitten itse tekemiseen ja näin. Joo, se on ihan perusteltu, että nuoret miehet, perheelliset, Patu on ikävä kyllä perheellinen, että kaikille kuopiolaisille sinkkutytöille tiedoksi. Totta kai saa mennä juttelemaan saman kuvaan, mutta tyttöystävän puitteissa. Niin. Se on hyvä päästä vähän rauhoittumaankin, koska silloin pääsee keskittyä siihen itse oman ammattiin, mikä sulla on tuo jalkapallon pelaaminen. Sitten puhutaan Patrik Poutiaisesta pelaajana. Mitkä on sun suurimmat vahvuudet? No mä voisin sanoa, että energia. Että kyllä niin kuin, jos kentällä näkyy semmoinen Duracell-pupu, joka viilettää joka suuntaan, mutta ei pysähdy ikinä, niin se on varmaan se Poutiainen sitten siellä. Mutta joo, mä oon tosissaan pelannut aika montaa paikkaa keskikentällä ja nyt vähän katsellaan, että mistä se rooli löytyy ja toivottavasti tosissaan löytyisi hyvä ja pystyisi pelata omilla vahvuuksilla ja sehän olisi tarkoituskin, että mutta tämä ikuinen, että mikä sun vahvuus on, tämä on niin vaikea aina vastata, että mä sanoisin, että mä oon semmoinen Duracell-pupu, joka ei lakkaa tekemistä töitä joukkueensa eteen ja sitä tullaan näkemään sitten ensi kesänä. Oot sä hyvä tekemään liukkareita vai takaksa pystyssä, mikä no joo, on niin se kyllä sun ase, kun sä riistät palloa? No mä oon sen verran lyhyt, että kyllä se liukkari täytyy jossain vaiheessa ottaa käyttöön. Liukkari, kyllä mä oon enemmän liukkarin kannalla, että kunnolla vaan sitten, että joko mies tai pallo, mutta jompikumpi. No niin. Entä sitten, kun puhutaan sitten kehitettävistä puolista, koska elämähän on oppimista ja tyytyväisyys on kehityksen jarru, on meikäläisen motto ollut pitkään, niin missä on tällä hetkellä se kehityksen pääpaino? No kyllä mä haluaisin tietysti kaikki osat vielä pitää kehittää, että eihän sieltä ikinä ei ole täydellinen siinä mielessä, että mut fysiikkapuolta niin haluaisin nyt talven aikana kehittää sitä ja nopeutta ja ihan puhasta voimaa, että ja sitten tietysti pelillisistä asioista niin pallollista pelaamista ja oikeastaan kaikkea pitää aina kehittää, että ei ikinä saa olla tyytyväinen tai sitten on niinku, se on mun mielestä huono merkki, että jos on alkaa olla silleen, että ei mun tarvitse kehittää enää mitään, mutta nyt niin kuin talven aikaan, niin tosissaan mä haluaisin keskittyä sen pallollisen tekemisen ohessa myös sitten niin kuin nopeusreeniin ja puhtaasti voimareeniin, että fysiikkahommia. Okei. Miten sä oot päässyt tekemään yhteistyötä uuden fysiikkavalmentaja Anssi Salmivirran kanssa, joka tuli Turusta tänne? Onko Anssi enemmän niin kuin sit tässä kumminkin jälkihoitaja vai auttaako hän sitten tässä fysiikkatreenin suunnittelussa? Ei, kyllä Anssi hoitaa niin kuin ihan siltäkin, että kyllä se niin kuin tosi hyvin on niin kuin lähtenyt ainakin hänen kanssaan toimiin tämä homma, että on ollut tosi tyytyväinen, on tullut paljon uusia juttuja niin kuin fysiikkareenissä ja tiistain jälkeen niin aina keskiviikkoaamuna kun herään, niin kyllä huomaa, että takareenit on vähän hellänä, että kyllä siellä on jotain tehty ja oikein, jos se tuntuu, niin että paljon hyviä ja uusia juttuja. Sä näet kumminkin Anssin tulo tuohon organisaatioon niin kuin hyvänä vahvistuksena. Ehdottomasti. Tosi tärkeä on. Sitten sä oot pelannut useimmiten kymppipaikalla tai keskentään keskustassa alempana, niin kummalla paikalla sä pelaisit, jos sä saisit itse valita? Olisitko sä pelirakentava kymppipaikan mies vai pohjaa katkova makelelee? Varmasti ehkä enemmän pohja. Tai sitten niin, että ei oikeastaan, mä tykkään pelata molemmissa ja että se on sitten loppupeleissä valmentajan valinta, että mihin sitä rooliutuu, mutta molemmissa tykkään pelata, enkä osaa sanoa, että kummassa mieluummin, että tälleen. Joo, ei siis, ymmärrän ihan hyvin, totta kai mieliteitä voi olla monia. Monia ja katsotaas. Sitten sieltä tulee
kyssäriä myös Twitterin puolelta, kiitos siitä. Ja pistään tosta näytölle, eli Patrick Poutiainen, kaipaatko Järvi-Suomen derbyä, kysyjänä on Viti Teemu. Joo, kyllähän niitä pelejä oli aina hieno pelata, että sanotaanko näin, että kaipaan. Tietysti päällimmäisenä varmaan on se oma hieno maali nostamassa sitä fiilistä, mutta miten muuten niin kuin tapahtumana oli nämä Järvi-Suomen derbyt? Ne oli aina semmoisia erikoisia tapahtumia, että kyllä niitä pelejä aina ootti. Että sinne yleensä yleisö löytyi paikalle aika hyvin ja Mekkala riitti. Ja niissä oli semmoinen pieni lisälataus aina ja sen kyllä huomasi sillä kentällä ja huomasi sen yleisössä kyllä. Että hienoja otteluita. Jees. Sitten mennään takaisin Kuopioon tänne Kallavesien upeaan keskuskaupunkiin, joka on muuten itse tykkään hirveän vähän ollut Kuopiossa, mutta jonkun verran tutustunut ja tykkään tosi paljon tästä. Mutta miten tuttu paikka Kuopio on niin sulle ennestään? No ei ole kovin tuttu, että muuta kuin sitten pelireissujen takia. Että en ole täällä hirveästi viettänyt muuten aikaa. Ilmaston tira jättää kohta. No joo, jatka vaan. Nyt sitten onhan tässä aikaa tutustua, että nyt sitten kun pääsee tosissaan asettumaan ja muuten, mitä tässä nyt pari viikkoa on ollut, niin oikein hyvältä paikalta ja mukavalta vaikuttaa. Miten sä vietät vapaa-aikaa tälleen, varsinkin tuolla pre-seasonilla, kun tietysti treenataan kovaa ja varmaan väsyttääkin, mutta sitten kun jää sitä vapaa-aikaa, jos jää, niin miten se menee Patrikin elämässä? No kyllä se sohvaperuna on se aika lailla, että kyllä siihen sohvalle kun pääsee, niin ei sitä ylös enää pääse. Mutta muuten niin varmaan semmoista normaalia hengailua ehkä keskustassa kahvilla kavereiden kanssa. Tai sitten tietysti naisen kanssa kotona leffan kattelemista sun muuta tämmöistä, mutta ihan normaali juttu. Toiminta ja romantiikkaa vai kauhua? Kauhua. Kauhua, okei. Okay. Mitä tuossa tuli kahvista mieleen, niin joko Toni on opettanut sut kahvilakulttuuriin täällä tämän lyhyen jakson aikana, kun olet ollut Kuopiossa? Ei ole vielä. Ei ole kerennyt vielä. Joo, se on Toni Markitsin agenda, että tuodaan etelä-eurooppalainen kahvilakulttuuri myös Kuopioon. Innolla odotan. Sitten kysytään vielä tässä näin ihan muutama minuutti enää jäljellä Patun osuutta, niin sä vietit JIK:ssa monta vuotta ja organisaatio tuli varmasti tutuksi. Totta kai tulee, kun se on. Niin ketkä on semmoisia henkilöitä, jotka sä haluaisit muistaa, ketkä on ollut tärkeässä roolissa sun uran kannalta, olkoon sitten valmentajia tai taustatoimijoita jotain, niin ketkä ihmiset sä nostaisit esille, jotka ovat mahdollistaneet sen, että Patrick Poutiainen on liigatason jalkapallon pelaaja? No perhe ehdottomasti. Että perhe on aina tärkein, että sieltä löytyy se suurin tuki ja turva, niin sanotusti. Ja sieltä löytyy myös ne nuoren asti pojan ne kyydit ja kaikki mahdolliset treeneet. Se on mahdollistanut sen, että on ylipäätänsä päässyt. Että tietysti yhden valmentajan mä voin nimetä, Paul Taylori on ollut tämmöinen mun junnu valmentaja JIK:ssa. Ja häneltä on saanut sitten oikeastaan suurimman osan tämmöisestä perustekniikka- ja syöttöharjoituksista ja opeista, että sen nimen voisin nostaa tässä esiin niin kuin ainakin nyt. Mutta totta kai kaikki, jotka siinä on ollut, niin on ollut osallaan niin kuin tukena ja auttanut ja opettanut, että ei ketään ei voi sillä tavalla väheksyä, että kaikki on ollut yhtä tärkeässä roolissa siinä. Että kiitos vaan. Joo. Onko tämä Paul Taylor mahdollisesti Roope Taylorin isä? Tai? Kyllähän on. Joo. Siinä on aika näppärä kaveri. Niin, kyllä. Sitten Rane V kyselee, Patrick Poutiainen, onko Jyväskylän suunnalta tullut kuittia, että seuraava osoitteesi oli juuri Kuopio? Sopivasti on tullut kuittia jo, että ei liikaa ole tullut, mutta joitakin, varsinkin silloin kun julkaistiin tämä sopimus, niin tuli kyllä jonkinnäköistä
ja seuraavana päivänäkin sai vielä kuulla, mutta ihan rauhassa on saanut olla vielä toistaiseksi ainakin. Että katsotaan sitten tammikuussa, kun taitaa olla IJK:ta vastaan harjoituspeli, niin tuleeko sitten kuihtia vai soittu silmään vai mitä tapahtuu. Toivotaan parasta. Miten entiset pelikaverit JJK:ssa? Totta kai siis jalkapalloammattilainen ymmärtää, että jalkapallo on ammatti siinä, missä niin kuin esimerkiksi KuPS TV:n pyörittäminen saattaa joillekin olla. Niin onko tullut vanhoilta pelikaverit niin kuin hyvähenkistä kuittailua, että olet siirtynyt just KuPSiin? On joo, että on tullut hyvähenkistä ja pahahenkistä. Molempia on tullut, mutta pääasiassa on tullut positiivisia juttuja, että kyllä sen niin kuin ymmärtää sitten, jos sitä asiaa niin kuin, jos sen tajuaa. Juuri näin. Sitten viimeinen kysymys ennen kuin päästään sut pois. Mennään sun kanssa pikkusen yliaikaan, mutta pakko kysyä tietysti, koska olet ollut U-majuissa mukana, eli poikien nuorten maajoukkoissa olet käynyt kiertelemässä, niin mitä sulle on jäänyt niistä kaikkein eniten mieleen? No oikeastaan kaikki. Et silleen on ollut. Siellä mä tosissaan olin ihan alusta alkaen ja Eerikkilän sisäoppilaitoksista alkaen. Et siellä oli semmoinen. No oikeastaan se on jäänyt mieleen. En tiedä hyvällä vai huonolla tavalla, mutta jäänyt mieleen. Oltiin Eerikkilässä ja siellä opiskeltiin ja treenattiin ja asuttiin semmoisessa solukämpissä sitten turkulaisten kanssa. Ja se oli melkoinen kokemus kyllä. Varovan eliittipeukku. Eliittipeukku toiselle rakkaalle kaupungille elämässä, niin toinen on tietysti tämä Kuopi. Mutta sä olit siis pilottihankkeessa silloin mukana, että asuitte oikeasti niin kuin Eerikkilässä ja opiskelitte Forssassa vai Tammelassa? Forssassa opiskeltiin, joo. Joo, siellä oltiin, että viikonloput taisi olla silleen vapaana, että pääsi sitten käymään kotona, mutta en tiedä, onko sitä vielä, ei tai olla käytössä enää se systeemi, että se loppui siihen, missä me jätettiin se raunioiksi sinne, niin ei enää tarvinnut sitä kokeilla. No niin. Hei, KuPS TV:n puolesta haluan oikein paljon kiittää, että saavuit meidän vieraksemme. Nyt me siirrytään kaupallisten tiedotteiden kautta seuraavaan osioon, jossa sitten analysoidaan näitä ulkomaishankintoja. Mutta hei, kiitos Patrik ja Jemmi pelikentille. Kiitos. Uusi ala, yli 40 vaihtoehtoa. Katso mitä ja miten Savoniassa opiskellaan. Savonia ammattikorkeakoulussa teoriaa sovelletaan aina käytäntöön. Uusi ala, yli 40 vaihtoehtoa. Katso mitä ja miten Savoniassa opiskellaan. Savonia ammattikorkeakoulussa teoriaa sovelletaan aina käytäntöön. Uusi ala, yli 40 vaihtoehtoa. Katso mitä ja miten Savoniassa opiskellaan. Savonia ammattikorkeakoulussa teoriaa sovelletaan aina käytäntöön. Uusi ala, yli 40 vaihtoehtoa. Katso mitä ja miten Savoniassa opiskellaan. Oikein paljon tervetuloa takaisin. Käytiin kaupalliset tiedotteiden parissa ja nyt studioon on saapunut myös Viki Savonen. Mores Viki. Tervepä terve. Kerros Viki, mikä meillä on tänään agenda? Tänään on aiheena KuPSin ulkomaalaispelaajat ja sitten otetaan erikoistarkkailun viime kauan 9. kierroksella sisään tullut Francis Chipuikkenaa, joka jatkaa täällä vielä 2 seuraavakin kautta. Okei, eli semmosella mennään. Semmosella setillä lähdettäis tänään menemään, että ulkomaalaisia on ollut ihan runsaan määrin viime kausina ja ne herättää aina enemmän negatiivista kuin positiivista kuopiolaisten silmissä, mutta mä näkisin sen enemmän kuitenkin, en niin negatiivisena, vaan ihan positiivisena asiana ja hyvä ottaa esille näitä tämmöisiä, mitkä on noussut niin kuin 2000-luvun KuPSin niin kuin jopa kasvoiksi osa ulkomaalaispelaajista. Värikkäitä persoonia, loistavia pelaajia. Jees, käydään tuossa ensin katselemassa, miksi me otimme juuri Chibuikken tähän meidän hässäkkään meidän KuPS TV lähi
kuvaan ja se tulee tässä. Eli viime viikolla Urheilusanomat uutisoi Francis Chibuikesta. Siinä haastateltiin Chibuin agenttia ja oho, tuli taas kämmättyä. Haastattelussa agentti sanoi, valmentajat ovat seurassa paineen alla, ulkomaan onnistua heti. Francis Chibuike tuli KuPSiin sillä ajatuksella, että ensimmäinen kesä häntä ajetaan sisään. Potentiaali on niin paljon, että KuPSilla riittää kärsivällisyyttä. Seura mietti hienosti sen jutun. Odotan, että hän on ensi kaudella sarjan parhaita hyökkäjää. Kuvasta löytyy, kuinka Rapaa, eli Marko Rajamäki, ohjeistaa Chibua tuolla kentän laidalla. Ja nämä ovat siis Chibuiken agentin suusta tulleita sanoja viime viikon Urheilussanomissa. Kiitoksia Urheilussanomat, kun saatiin käyttää teidän klippiä. Tämä ei ole mainos. Tämä oli se syy, miksi me saimme valita Chibuiken tähän. Ja mikä on nyt sitten, miten me lähdetään liikkeelle? Mä ensin kerron, että Chibuike on. Millä me lähdetään liikkeelle? No, katsotaan ensin Chibuiken haastattelu. Asiakunnassa. Mennään katsomaan Chibu haastattelu. Yeah, it has been nice in Kuopio and well, it's a really nice city though, but it's not that big, but and not that small, but it's very nice and they have everything, you know, and the people here is nice and yeah, I've adjusted very well and yeah, it's good. It's nice to be here. Actually, when I was in Denmark, I knew this guy Marco, and yeah, so and we were working together for quite some time, and so. When I was in Denmark, I had a little bit of injuries and stuff like that, so I had to, you know, go back to Nigeria. And so this Marco guy made the deal for me, and I found myself here. So yeah, that's how I came here, through Marco. I've recovered very well, and actually, it's a little bit complicated because. You know, I was injured and I wanted to come back so quick, so and I got injured again, but I've quite recovered very well from it and yeah, I'm all good now. Okay, you have 2 weeks of pre-season now to that next season. Well, according to Wapa, he for the next season he wants every player in the club to be a running player. You know, to have that speed because you know in football these days, you know, you need the speed and agility to play. So and we have been training a lot, quite good, and a lot of speed training. And I think for next season, the main thing is the speed. You know, how we move the ball so fast and how the player moves. And yeah, and it's very good for the players because you know we have a 2 weeks break for Christmas and you know for this kind of training, you know. We train it so that we can get ready for next year and yeah it's a very good training and the other guy he knows how to train, he knows how he has a lot of speed training and he gives us every training day so it's all good. Yeah. Like I said, you know, when I was in Denmark, you know, I was injured all the time, so I was always in the gym. So I think that's where I trained my muscles. I trained my muscles a lot because I was always injured when I was in Denmark. So I was always in the gym training my muscles in the thighs and stuff like that. And I think in the past few years I've trained a lot. I think I'm big, but I have the muscles too, and I have the long legs to do it. So I'm not surprised. And yeah, I've done it several times, you know. Competed with guys and I came out the best, so it's not new for me. Well, you know, for every player, the thing is the first impression you give to the fans, and for me that was what I was looking for, you know, to attract the fans, to make the fans, you know, fall in love with me. And I think I did that really well because, you know, that was in the game, that was only what I wanted to do, just to score and, you know, make the fans know me. And I think I really did well and I accomplished it, and it was really great moment for me because I was happy. And
yeah, it was a good day for me. Mostly, you know, sometimes because of the training, I stay home and relax a little bit, and you know, and sometimes I have to talk to the family, so sometimes I do a little bit of Skyping and talk to the family and friends and stuff like that, and sometimes I hang out with a teammate, and you know, we just hang out and have a good time, and yeah, nothing really, you know, and it's a little bit cold here. Actually, it's really cold, so I just stay indoors and play some FIFA and stuff like that. Yeah, it has been nice in Kuopio, and well, it's a really nice city though, but it's not. Meinattiin pistää uusiksi Chivuikkeen, mutta ei laiteta. Täällä nukutaan studiossa. Eli me lähdetään nyt pohjustaa tätä ulkomaalaisosiota seuraavalla klipillä, jossa Atspurje tarjoilee ja Chivuikke tekee maali. Ja tässä Paananen pelaa pallo Atsille. Tämä on Tepsiä vastaan käyty matsi viime lokakuussa, ja Chibu pistää etunurkkaa, ja TPS:n kannalta aika ratkaiseva maali, sillä heidän liigataipaleensa tuli sitä myöten teoreettisestikin jo päätökseen. Nyt ei tiedä itse asiassa, miten kenenkin liigataipaleen näissä käy parhaillaan. Siitä, ja Viki, Chibuikke. Joo, eli tuossa oli tosiaan, meillä on kolme muutakin klippiä, mutta tuossa oli tosiaan näyte Chibuikke, kauan viimeinen maali, minkä tekee. Chibuikke teki yhtä maalia. No, siitä määrästä voi olla montaa mieltä, mutta täältä kohta lähdetäänkö mä dataa läpi, niin Chibuikke oli tosi tärkeä pelaaja Kupsille. Kerrotaan nyt ensin, että Chibuikke on tosiaan 93 syntynyt, eli 21 vuotta. Nuori kaveri teki viime vuonna, kun tuli, niin 1+2 vuotisen sopimuksen, ja Kupsen tämä option käytti. Chibuikke on 189 senttiä pitkä, ja kilojakin on se päälle 80. Nigerialainen pelaaja, mutta tuli Kuopion tuolta Tanskasta Midtjyllandin organisaatiosta. Ja tuossa haastattelussa tosiaan kertoi, että siellä oli koko ajan loukkaantumisia, ja niistä voisi päätellä, että se on hidastanut tuota Chibuiken kehitystä aika lailla, että lupaavia otteita esitti viime kaudella, ja oli mielenkiintoista seuraa sitä keskustelua, kun Kupsi oli vielä julkaissut sitä, että Chibuike jatkaa, niin oli aika kaksijakoisia, että moni oli sitä mieltä, että ei missään nimessä Chibuiken pitäisi jatkaa, mutta aika typerää pitäisi olla, jos tuommoista potentiaalista et käyttäisi. Chibuikesta on tosissaan se, mikä tuossa haastattelussa, kuten aamulla haastiksen hänen kanssaan, niin Chibuhan oli Kuopion pallosarjan nopein pelaaja. Kyllä. 30 metrillä. Ja puhuin Chibun kanssa tästä aiheesta, niin sanoin, että yksi iso syy siihen on se, että hän oli loukkaantuneena niin paljon. Ja se loukkaantuneena ollut aika, niin Chibuike vietti kuntosalilla, koittaa saada lihaskuntoaan paremmaksi, ja oha, se miettii, että Chibuhan voitti Omar Collinkin viime vuonna juoksukilpailussa, ja Omar ei todellakaan ollut mikään hidas pelaaja. Niin kun mietitään, että Chibuikke on iso pelaaja, ja sitten kun on räjähtävä pelaaja, niin yritä sinne pitää kaveria kiinni, kun sä oot voimakas, nopea, iso kokoon. Että noissa klipeistä tulee hyvin ilmi, miten Chibuikke niin käyttää vielä sitä isoa kroppaa, ja nopeutta on tosi hyvin hyödykseen. No. Ja lähdetään katsomaan nyt ekaksi toi kakkosklippi, missä me nähdään se Chibuiken räjähtävyys. Eli kyseessä on IFK Mariehamn matsi 8.6. täällä Savon Sanomat Areenalla, jossa Admir Katovic, tämä on Chibuiken debyyttimatsi itse asiassa. Kotidebyytti Kupsissa, ja Admir Katovic katkaisee hienosti MIFKin hyökkäyksen rakentelun, ja sen jälkeen pallo pystyyn. Ja se, miten nopeasti Chibuikke tekee eron tähän puolustajan, niin kiinnittäkää huomioon siihen. Tässä Katovic riistää pallon. Näkee, että Chibu on menossa hyvän syöttöön, ja sen jälkeen entit 20 metriä ei ole sisääntyvää Kuopion pallosta, ja vielä sitten pääsee kuopalle kuuluun eteen. Kyllähän aivan mahtava sisääntyvää. Katsotaan vielä kerran tämä klippi kokonaan, missä me nähdään, että Katovicin riistävää, että Chibu lähtee pystyyn. Toppareilla takaa ja sitten mennään. Ei ole mitään jakoa.
pystyn juoksuja tosi paljon ja niinku toskin että ajoitus on, syötöajoitus oli toki loistava, mutta juoksuajoitus on kanssa loistava ja sitten kun sulla on räjähtävä lähtö, niin se on tosiaan ihan karussa tossa tilanteessa. Vaikka siellä topparit ei Maarehaminilla ollut, ehkä maailman hitaammat kuin Lyyski ei ollut tässä pelissä, vaan siellä oli nopeajalkaisia toppareita, silti karkas noin selvästi tuosta tilanteesta, että nopea ja sitten pystyjuoksussa loistava ajoitus. Ja kyllähän aika kylmästi laittoi sisäänkin. Oli hyvä. Sisäänkin tuon maali. Joo, siis hyvä viimeistelyä Cibulla oli tilanteessa. Ja itse jäin kaipaamaan just sitä, että mitä KuPS olisi ollutkaan, jos meillä olisi ollut käyttää Cibua enemmän. Mutta sulla on siitä tarkempaa dataa. Käydään katsoa seuraava klippi. Ja Viki, tuleeko pohjus tuosta klippiin? Onko tämä Stepspelin klippi? Tämä on ilmeisesti. Kyllä, TPS. Eli siitä pelistä, missä teki maalin, niin otettiin klippi, missä ei tule maalia, mutta tässä näkee hyvin näitä Chipuken ominaisuuksia. Laitan vaan klippi pyörimään, niin selostan sinne samalla. Eli Chipuken ensin hyvällä prässillä pakottaa huono avaukseen ja taas käyttää loistavaa nopeutta hyödykseen ja karkaa. Ja sitten näyttää vielä, että pelisilmäkin on kohdillaan ja löytää Katowiczin ja sinne sitten lähdettiin tuommoisen perisavolaisen naatiskeluun vähän liiaksi ja haettiin vielä takatolpalta. Siinä kun olisi ollut vähän suoraviivaisempi ratkaisu Katowiczilta, niin pallo olisi ollut maalissa peli 2-0 paketissa. Eli Cibuke ja Katowicz naatiskelivat savolaisen tyyliin. Mutta toisessa huomaa, eka taatsi Cibukella alas tokalla heti irti, saa itselleen tilaa ja sen jälkeen pakkien välistä pallo Katowiczille. Kenelle Katowicz jatkaa tuossa yöllä? Puri on vasemmalla takatolpalla tulossa. No niin. Tuosta olisi Admir voinut pistää pallon reppuun tietystikin. Joo, tuossa mitä mä oon miettinyt, että mitkä on Cibuke semmoisia parannuksen kohteita, niin ehdottomasti ensimmäinen kosketus on liian usein semmoinen, että se vähän karkailee ja näin. Mutta tuossa oli tosi hyvä ensimmäinen kosketus ja sitten kun se seuraava ratkaisu, se tiesi, kun se otti pallon haltuun, mitä se tekee seuraavaksi. Lähti se nopea ratkaisu ja pakki jäi ja siitä aukesi tilaa muille pelaajille. Tokihan tuossa on ollut vähän turha itsepäinen ratkaisu, että olisi lähtenyt ohittamaan vielä sitä yhtä pelaa. Tuo oli just oikea pelimiehen ratkaisu, että näytti pelisilmää ja antoi sitä kahden jätkän välistä Katowiczille sen pallon. Jäikö tämä myös Cibun viimeiseksi peliksi? Pystykö pelaamaan? Cibu eikä pelasi vielä viimeisessä kotipelissä Vepsua vastaan. Joo. Okay. Tuossa tilanteessa se niin kuin niin sanottu loukkaantumiskierre oli, kun Cibuki just kertoi haastattelussa, miten Interpelissä loukkaantui. Ja sitten tuli toinen loukkaantuminen, kun nopeasti yritettiin saada tärkeä mies takaisin, niin tuossa vaiheessa se vammakierre oli jo selätetty. Ja Cibuki pelasiko 6-7 viimeistä peliä, niin kaikki minuutit. Että tuossa Tom pelasi sen jälkeen vielä 2 peliä. Joo, ja oli itse asiassa hyvä tuossa VPS-pelissä. Itse en ollut silloin KuPSin palveluksessa, vaan joo, sain Yle Puhelaa hehkuttaa. Niin, ja sitten otetaan vielä neljäs klippi, että monesti on mietitty, että mihin se KuPSin kausi lähti alaspäin, kun loppu oli heikompi. Niin tästä on semmoinen hyvä vedenjakaja. On olemassa KuPS ennen tätä tilannetta ja KuPS tämän tilanne jälkeen. Että siinä Lindström vetää aika tylysti napit edellä takapäin Cibukeen sukille. Tilannettähän ei tullut tietenkään mitään, Lindström tulista peliä, että Lehtomä on sen valottanut luokattomista tuomareista, mikä on tavallaan aika hassua. Mutta joo. Se tilannehan jatkuu tässä siten, että Inter lähti vastahyökkäykseen, kun tuossa vielä kun Rike, että se Interin vastahyökkäys päätyi siihen, että Toni Markitsman sai vaarallisen erikoistilanteen. Ja tuossa vaiheessa kauttahan KuPS oli sinne oikein kunnon lennossa. Kunnon lentokelit oli ja tuostakin jatkui vielä ilman Cibukeenkin hyvät tulokset, mutta sitten rupesi maalinteko tökkimään, että siinä oli Interin SIK-matsit, mitä oli tärkeää esimerkiksi KuPSia 2 peliä putkeen ilman maaleja ollenkaan. Että kaivoin vähän tilastoja, että silloin kun Cibuke tuli 9. kierroksella MyPaa vastaan, teki debyytin, niin tässä tilastossa ei lasketa sitä ensimmäistä kierroksesta 9. kierrokselle aikaa, vaan lasketaan niin kuin 19 kierroksesta kauden loppuun. Eli kun Cibuke oli KuPSin avauksessa 12 peliä, niin KuPS teki silloin 20 maalia, mikä tekee noin melkein 1,7 maalia per peli. Ja sitten kun katsotaan, että Cibuke ei ollut avauksessa,
13 peliä, Kups teki vaan 13 maalia, mikä on yksi maali per peli, mikä on liigan toiseksi huono. Silloin kun Chipuke ei ollut avauksessa. Eli siinä on 0,7-0,6 väliltä ero, mitä Kups teki enemmän maalia kuin Chipuke oli avauksessa. Et vaikka maaleja tuli 5, maalisyöttöjä taisi olla 1, niin voidaan puhua kuitenkin joukkueelle erittäin tärkeästä pelaajasta. Ja sama tuo vaikutus sitten pistemäärin, että silloin kun Chipuke oli avauksessa, Kups sai 1,5 piste per peli, millä olisi muuten menty europeleihin. Ja silloin kun ei ollut avauksessa, niin Kups sai 1,3 piste per peli, mikä hyvin pitkälti 1,3 piste se oli nyt kauan lopussakin. Ja sitten kun katsotaan sitä pätkää, kun Chipuke tuli siihen hetkeen, kun Chipuke loukkaantui, niin sillä välillä Kups saa 12 peliin 20 pistettä, eli peräti 1,7 pinnaa per peli, millä olisi oltu taisteltu SJK Lahden kanssa hopea- ja pronssimitaleista. Ja sitten mennään tuosta loukkaantumisesta kauden loppuun, niin Kups sai vain 1,1 pinnaa per peli, millä olisi oltu MYPA-alapuolella. Että tuo loukkaantuminen oli niinku, kun paljon mietitään, että Kups oli niinku mitalitaistelussa jo, jos se vähän loppukautta lähti lopahti, niin tuo loukkaantuminen, Chipuken loukkaantuminen oli selvästi semmoinen hetki, mikä niinku, että on olemassa kaksi jaksoa, että on olemassa Kups ennen Chipuken loukkaantumista ja Chipuken loukkaantumisen jälkeen. Chipukesta vielä niinku lisää siihen, että kun puhutte, että tyksyä, että piste, mutta täytyy muistaa, että viime viikolla, kun katsottiin klippi Tuomas Rannankarin pelaamisesta ja Omar Kollin pelaamisesta, kun Omar avasi syvyyteen, niin Chipuke oli se, joka tappeli sen pallon, käänsi sen Tumelle, Tume käänsi keskustaan ja Ats pisti pallon reppuun HJK-matsissa. Että kyllä niin kuin Chipu toi omalla olemuksellaan ryhdikkyyttä ja hyökkäyspäähän. Et muutoinhan niin Kupsi hyökkäyspeli perustuu aika paljon taitaviin yksilöihin. Meillähän oli tosi taitavia yksilöitä, meillä on edelleenkin tosi taitavia yksilöitä. Siellä on Juha Hakolaa, Ats Purje oli todella hyvä ja pienikokoinen pelaaja, taitava. Paananen, taitava pieni pelaaja. Meiltä löytyi niin kuin pieniä ja taitavia pelaajia. Plus sitten niihin höystettynä Miikka Ilon erikoistilanne pelote. Joo, silloin kun Chipuke loukkaantui, niin siellähän oli just Ats Purje kädessä. Oli 4 niin kuin oikeastaan semmoista teknistä taitavaa pelaajaa, niin siitä niin kuin Kupsilta poistui yksi ihan selvä ase. Et eivät pystyneet ihan samoilla vahvuuksilla pelaamaan. Ja otin täältä suoran lausunnon Marko Rajamäeltä Chipukesta. Chipuke on vahvarakenteinen hyökkäjä, joka ottaa paljon kolhuja ja mustelmia vastaan. Hän on vastustajalle erittäin hankala pideltävä, jota rikotaan paljon. Hän on hyvä suojaaja ja pelaa myös muita pelaajia sisään. Ja toi on just se, mitä niin kuin Chipuke toi. Se toi variaatiota Kupsin hyökkäyspelaamiseen. Ja mä uskon, että se oli se syy, minkä takia Rapa halusikin Chipuken tyyppisen pelaajan, koska aina ei voi pelata pienillä väkkärillä. Et kyllähän niin kuin sen näkee Barcelonankin pelaamisen, että ei ne aina voita, kun niillä on niitä pelkkiä pieniä taitavia hyökkäjiä. Ja Chipuke sanoi aamulla, juteltiin muuten jalkapallosta, niin hänen esikuvapelaajansa on yllätys Didier Drogba. Mikä on Drogban vahvuus? Kamala järkäle, pirun lihaksikas, voittaa pallon kuin pallosta, rikotaan koko ajan, se ottaa joukkolle paljon mustelmia vastaan. Mm. Ja tekee sillä duunilla. Kun miettii, että vastustaja joutuu Chipuken merkkaamaan usein niin kuin kahdella miehellä, jotta ne sais sen kokonaan pelattu pois, kun siellä on se nopeuspelote kumminkin taustalla, niin silloin me saadaan tilaa meidän laitapelaajille. Ja annappa tilaa tuossa noin esimerkiksi Petteri Pennaselle tai Juha Hakola tai Miikka Ilolle. No, me otetaan toi Chipu pois, niin te saatte tulla rauhassa pallon kanssa. Mm. Sehän on semmoinen tanssiin kutsu, että ei varmasti jätkäti tästä käyttämättä. Ja Chipu teki 5 maalia, niin rasvaprosentti on varmaan kanssa sama 5, että semmoinen lihasmöykky, että kuitenkin vaikka sanoo, että käyttää niin kuin kroppansa hyvin hyödyksen, niin voisi sanoa, että niin kuin semmoista röyhkettä kaipaisi vielä, että vähän nyt debyyttikausi jo ajettiin sisään ja tuli hyvin sisään, että ensi kaudella kaivataan lisää semmoista röyhkeyttä ihan maalintekotilanteessa, mutta muutenkin, että on isokokoinen kaveri ja niin kuin suojaa palloa hyvin ja näin, mutta niin kuin semmoista röyhkeyttä ja semmoista maalintekijän silmää saisi näyttää vielä, että varmasti sitäkin Chipukelta löytyy. Ei kaikkea voi heti ensimmäisellä kaudella ja ihan hyvä näin, että ensimmäinen kausi on ihan nappi. Ja edelleen täytyy muistaa, että Chipuke on vasta 21-vuotias. Niin. Että hän on, uskon, että tämä kahden seuraavan vuoden aikaa Chipukesta tulee olemaan
olemaan iloa Kuopion palloseuralle. Kyllä, ja varmasti jos mietit, että nyt on 2 vuotta sopimusta, ensi vuonna kun tekee kunnon läpimurron, sanotaan, että tekee 15 maalia, 22-vuotias kaveri, tuon kokoinen tuommoisilla ominaisuuksilla, silloin vielä sopimusta edellä, niin aivan varmasti kupsaa myös siirtokorvauksia, koska tuommoinen kaveri varmasti kiinnostaa myös paremmissa piireissä. Tuossa artikkelissa, mitä lainattiin, niin kerrottiin just siitä, en muista mikä ruotsalainen seura, että miten hyvää tuotot se on tehnyt näille afrikkalaisille pelaajille ja heidän myynnillä eteenpäin. Tanskalainen. Se oli tanskalainen seura, eikö ollut? En ole ihan varma, mutta kuitenkin. Kumminkin siis joo. Sara Linna puhui siitä, että siellä on ymmärretty se potentiaali. Ja sitten kun mietitään, että Chipuke jo oli nyt tämä 1-2 vamma, mutta kuitenkin sinällään ensimmäinen ehjäkausi, kun oli Tanskassa niitä loukkaantumisia ja kuitenkin Tanskassa pelasi Midtjyllandi, ei pelannut edustusjoukkoista, kuitenkin ollut semmoinen nyt ensimmäinen kova testi pelaajana, että mihinkä omat taidot riittää. Hyvin näytti riittävää ja varmasti parantaa ensi kaudella. Ja kyllä mä uskon, että toi 5 maalia, mitä teki viime kaudella, niin tuplantuu vähintään ja taistelee ihan maalikuninkuista tarjoulusta. Ei jää varmasti kiinni. Hyvä. Sitten mennään nopeasti tähän lyhyen analyysiin. Meillähän olisi pääpaino just Chipukessa ja se on tarkoituksenmukaista, mutta lyhyesti puhutaan muutamasta muusta ulkkarista, jotka ovat Kuopion palloseuraa edustaneet. Ja niin, no mä voin kertoa ensin, että kyllä. Näitä ulkomaalaisia viime vuonna oli ihan monta ja aina puhutaan, että pitäisi olla omia poikia fantasioinsaan siitä, että kaikki olisi omia kasvatteja, mutta kuitenkin niin globaali peli tämä jalkapallo ja ihan suoraan sanottu, että katsotaan viime kaudella Sohnaa, Omar Kolleita, niin et Suomesta et löyä samantyyllisiä pelaajia. Tuleeko, ei tule heittetiin mieleen, tuommoisia niin kuin atleetteja, mitkä tekee noin hurjilla työmoraalilla noin laadukkaasti asioita. Et se on niin kuin suomalaisilta ei löydy samoja ominaisuuksia, ihan sen takia kannattaa ja ulkomaalaisia pelaajia olla ja viime kauden joukkoita mietitään Charlie Trafford, Eprimazona keskentän pohjalla. Tärkeitä pelejä, kummatkin selviä vahvistuksia. Markits, Kolle, Toppari, pari, sama voisi sanoa niistä. Chipuike. Kaikki oli ihan ja Ats. Loistavia pelaajia. Ats Katovic myös. Mutta nämä oli, mitkä vielä jatkaa myös ensi kaudella. Siitä 5-4 jatkaa myös ensi kaudella. Ja kupsus on näitä ulkomaalaisia pelaajia myös pidetty. Ja se näyttää myös näitä ulkomaalaisia pelaajia. Heitä kiinnostaa myös se seura, kenen värejä se edustaa. Että se on ihan sama, oletko sinä nigerialainen vai suomalainen vai ruotsalainen, kunhan sä oot kupsilainen kanssa. Että sä pelaat sille joukkueelle. Joo, on ollut huonoja esimerkkejä, on ollut vähän huonompiakin vahvistuksia, mutta sitten on ollut näitä hyviäkin vahvistuksia, eikä pidä antaa niiden huonojen esimerkkien pyyhkiä myös näitä hyviä kavereita sinne maton alle ja olla sokeita ulkomaallisia pelaajia. Täytyy muistaa esimerkiksi Dixon Wakame, joka siis myös jonkun verran aiheuttaa negatiivisia muistoja kupsilaisille, niin olihan Dixon pelipäällä ollessaan, niin sen luokan taikuri, että se teki kentällä mitä se halusi. No on se semmoinen kulttipelaaja, onhan ne kaikki Dixonit, Sohnat, Ollot, mitä se on ollut semmoisia velikultia, vähän uusia tuulahduksia ja suomalaisia. Ja on myös ollut semmoisia ulkomaalaishankintoja, jotka ei ole mennyt ihan nappiin, tai voi olla, että on pelannut hyvin muuten, mutta sitten on tehnyt iso virhe, mikä on vaikuttanut aika suuresti. Ja näistä ehkä kaikkein karkein esimerkki on Dudun ottama suora punainen kortti Suomen Cupin finaalissa jälkipelistä. Se oli sitten taas semmoinen hetki, että varmaan aika moni toivoisi, että voi kumpa tuossa tilanteessa olisi ollut joku oma nöyrä kuopiolaispoika. Ja mä ymmärrän sen ihan hyvin, että aiheuttaa negaatioita ulkomaalaispelaajien suhtautumiseen, koska ne tekevät myös huonoja asioita. Mutta tällä hetkellä ulkkarit, jotka meillä täällä Kuopiossa on, niin ovat osoittaneet tasonsa suomalaisessa veikkausliigassa ja ovat kaikki selkeitä vahvistuksia. Ja sen lisäksi niin kyllähän aikamoisia hassuttelijoita, että kyllähän Markit Trafford tuovat todella paljon semmoista positiivista hauskanpitoa tähän joukkueeseen. Niin ja on tietenkin, vaikka puhutaan Dudustakin, että teki kapifinaalissa sen tyhmän ratkaisun, onhan sitä peliä paljon mukavampi seurata, kun siellä on joku semmoinen, että siinä voi tapahtua ihan mitä vaan. Siinä on semmoinen niin kuin vaarallisuus olemassa, että olisi se vähän tylsää, että siellä olisi
sanotaan tämmöinen suomalaisen pelää prototyyppi työmyyrän joukkoja pelää, jos niitä olisi 11 kentällä, niin olisi nyt vähän tylsä. Se on ihan totta, ja kyllä niin Dixonillekin sattui huonoja hetkiä. Turussa lähti silloin pukukoppikäytävältä niin suihkuun punaisella kortilla. Mutta sitten se kysymys, minkä mä esitin lähetyksen alussa. Kuka kupsilainen on meinannut lykätä Veikkausliigan 6 viikon tauolle ja miksi? Kerro, Miki. No, sehän oli Chris James ja uusi Seelanti, että oli jatkakarsintoihin asti pääsivät, että Chris pelasi toissa kaudella tosi vahvan kauden Kupsissa keskikentällä, että Chris oli kanssa näitä ulkomaalaisia, mitkä osoitti sitä Kups-sydäntä, että ei jäänyt 9 kaudeksi, vaan tuli toiseksi kaudeksi ja ilmaissut positiivisuutta niin kuin Kupsia kohtaan ihan jatkuvasti, ihan missä tahansa liikkuukin, että pääsivät tosiaan Meksikoon vastaan MM-karsintoihin, jatkokarsintoihin asti ja sen otteluparin voitolla olisivat menneet MM-kisoihin ja pistäneet Veikkausliigan tauolle. Sitä oltaisiin ihmetelty kyllä urheilukadulla aika pitkään. James hän teki kummassakin pelissä maalikin, että antoi aika hyvän panoksen uudelle Sennalle, mutta ei nyt ihan loppupeleissä sitten riittänyt. Ei, mutta semmoisiakin tarinoita löytyy suomalaisesta futiksesta. Kups Magazine haluaa kiittää tästä päivästä kaikkia katsojia. Nyt me poistumme joulutauolle ja seuraava Magazine-ohjelma on 7. päivä tammikuuta keskiviikkona, eli vietetään sinne asti pikkusen lomaa. Turha pitää Magazine, kun pelaajatkin on pois paikan päältä ja ne on kumminkin tämän Magazinein tähtiä. Ja koska ainoa pyyntö on tullut, niin se on tullut Parkkosen Raimolta Twitterin kautta, niin me tehdään nyt sitten silleen, että mikäli Petteri Pennaselle ei satu nyt olemaan mitään siinä päällä, niin 7. päivä tammikuuta Petteri Pennanen, miten se meni, Savon Rigelme on täällä meidän vieraanamme. Oikein paljon kiitoksia, oikein hyvää joulun odotusta. Muistakaa, että vielä saa ostettua kausikortteja ja Banzai! Moni ammattikorkeakoulussa teoriaa sovelletaan aina käytäntöön. 6 alaa, yli 40 vaihtoehtoa. Katso mitä ja miten Savoniassa opiskellaan. Banzai, Banzai, hey!